Tällä viikolla parlamentti kuuli vielä kahta komissaariehdokasta. Omalta osaltaan kuunteli Barroson kertomuksen menneestä aikakaudesta ja omalta osaltaan äänesti ja hyväksyi uuden komission ja sen toimintaohjelman. Nyt sitten main töiden pariin rakentamaan oikeasti myös komissaari Kataisen johdolla kasvua, joka on sosiaalisesti kestävää, tuottaa siis enemmän työpaikkoja ja hyvinvointia, jotka jäävät myös paikallisesti, joka on ympäristöllisesti kestävää. Aiheutamme vähemmän päästöjä, varjelemme paremmin ekosysteemipalveluita ja käytämme resursseja tehokkaammin. Ja joka on innovatiivista, eli fiksua. Teemme vaan asioita paremmin kuin muut ja paremmin kuin olemme aikaisemmin tehneet. Ja tähän heti komissio pääseekin kiinni, aivan kuten jäsenvaltiot, kun neuvosto valmistelee omaa päätöstään ja kantaansa Pariisin tulevaan ilmastokokoukseen. Parempi resurssitehokkuus, pienemmät päästöt ja enemmän uusiutuvaa energiaa tarkoittaa tietysti mahdollisuuksia toimia ilmastonmuutosta vastaan. Se tarkoittaa parempaa ympäristöä, pienempiä kustannuksia, mutta sen lisäksi se tarkoittaa Euroopalle kilpailukykyä, uusia yrityksiä ja enemmän ja parempaa työtä. Ja tuskinpa tällaista erinomaisesta tarjouksesta kukaan voisi kieltäytyä, vai kuinka?